Okei. Aloitellaan ekalla. Mä sanon tähän ensin alkuun, noin. Kun mä sanon, että tuli ostettua tämmönen AC Mirage-peli. AC Mirage-peli. Tämä maksaa 50. Tätä on vielä muoveissa, en ole tätä avannut vielä. Ihan loistava peli, en ole tätä itse asiassa pelannut. Ihan loistava peli AC Mirage. Ihan mahtava peli. Ihan loistava peli. En ole tätä vielä pelannut, mutta ihan loistava. Ja sitten ekana elokuvana on tämmönen kuin The Last Ride, viimeinen kosto. Tässä on pääasiassa Dennis Hopper. Sitten toimintaleffa hinta päällä 3 €. Maksoi vielä 3 € tämä elokuva. 3 €. Ihan mahtava elokuva, 3 €. Ja sitten tämmönen kotimainen TV-sarja Rapat Express maksoi 5 €. Tämmönen suomalainen. Tässä on Santeri Kinnunen, Kari Hietalahta, Janus Hanske ja Silu Seppälää. Tämmönen hyvä tämmönen komedia TV, ketsivi TV-sarja. Maksoi 5 €. Kirppari annoisin tämmösen. Tämä on aika harvinainen, 5 € tämmönen mitasella. Ja sitten olisin tämmöisen, missä on Denzel Washington, Aika ja anna armoa niminen elokuva. Ihan loistava elokuva. Tämäkin oli 3 € kirpparilla. Ja sitten tämmönen suomalainen elokuva kun Bad Luck Love. Tämä on Bad Luck Love. Tämä maksaa 1,50 €. Siinä on vielä hinta päällä. Siinä on vielä poistaa vielä hintoja. 1,50 €. Ihan mahtavaa kotimainen leffa. Tässä on Jorma Tommila. Ihan loistava pätkä. Ja sitten... Sitten tämmösen Eri Kokkosen komedia, Vääpeli Körmö ja vetenalaiset vehkeet, hinta 3 €. Vääpeli Körmöä, hinta 3 €, Vääpeli Körmö, vetenalaiset vehkeet, ihan loistava suomalainen elokuva. Ja sitten Vääpeli Körmön Etelän hetelmät, hinta 3 €. Myös 3 € hintaan. 3 € Vääpeli Körmö, Etelä hetelmät. Ihan hyvä elokuva. Ja sitten viimeinen Vääpeli Körmö elokuva. Vääpeli Körmö ja Marsanka Sauva. Myös 3 € hintaan. Myös 3 €. Ihan loistava elokuva. Ihan loistava pätkä. Ihan matala pätkä tämäkin. Ja sitten hän Van Dammea, eli tämmöinen leffa kuin Knock Off Van Damme leffa, hinta myös 3 €, Van Dammen pätkää, Knock Off, ihan loistava Van Damme, ihan loistava Van Dammen pätkä, Knock Off, ihan mahtava Van Dammea, hyvä Van Dammea, Knock Off. Ja sitten tämmöinen Clint Eastwoodin länkkäri, Hirttäkää heidät. Tämmönen elokuva maksoi 5 €. Tämä on tämmönen harvinaisuus. Maksoi 5 €. En ole nähnyt. Käydään Clintin leffa. Nyt on taas yksi Clintin meikäisen hyllyssä. Tätä mulla ei ollutkaan vielä Clintin kokoelmassa. Clintin elokuvaa. Hirttäkää heidät. Oli vaan 5 €. Hirttäkää heidät. Tämmönen Clint Eastwoodin elokuva. Ihan loistava pätkä. Maksoi oli vaan 5 €. Hyvä länkkäri. Myös tämäkin.
tätä mulle tällä leffa mulle on kyllä hittäkään heidät tätä ei olla, mutta tällä leffa mulle ei ollut itsellä vielä hyllyissä Clintilta. Ja sitten Bud Spencerin elokuva. Bud Spencerin elokuva tämmönen kuin Hyttynen. Maksoi 3 €. Tämmönen toimintakomedia. Tätäkään mulla ei ollut vielä itse koko elokuvassa. Tämmönen koko Hyttynen, mitä Bud Spencer pääosissa. Bud Spencerin elokuva. Ihan loistava elokuva. Tääkin varmaan tämmönen harvinaisuus. Nää Bud Spencerin elokuvan harvinaisuuksia, mutta oli 3 €. Pitää paljon tääkin tapa ostaa sitten, kun tätä mulla ei ollut. Hyttynen. Ja sitten tämmönen Walt Disneyn elokuva, missä on Tim Burtonin ohjelma elokuva. Painajainen ennen joulua. Ja siis on tämmöistä kahden levyn erikoisjulkaisu. Painajainen ennen joulua, ihan loistava pätkä. Tän hinta oli 2,5 €. Pitää tääkin sitten ostaa, kun tätä on hyvä, että tämä on tätä leffa. Suosmalle se on suositeltu. Ihan mahtava elokuva. Ja sitten lisää Putpeista tässä hilliä. Tämmönen elokuva kuin Antaa heittää. Tää hinta oli 3 €. Tämmönen kerran kuin Antaa heittää. Tätä mulla ei ollut itse tätä DVD-nä. Pakko tääkin hammata sitä hyllykkää, mutta tää oli tarjouksena taas 3 €. Mä kerän tämän näitä Putpeista hilliä elokuvia. Nyt taas yhden mun hyllykkä taas yhden leffan taas lisää. Antaa heittää. Ihan mahtava elokuva Putpeista tässä hillintä. Ihan mahtava pätkä. Ja sitten tämmönen gangsterielokuva, tämmönen kuin Suuri gangsterisota, missä on Robert De Niro, hinta 3 €. Tätä mä oon nähnyt, pitääkö sanoa, että tätä mä oon nähnyt ikinä koskaan, tämmönen 2 levyn erikoisjulkaisu, ja tämäkin sitten hommata hyllyt, kun tätä on nähnyt. Robert De Niroa. Ja sitten tämmönen thrilleri. Sleepers, katuvarpuset. Tääkin oli 3 €. Tässä on Kevin Bacon, Robert De Niro, Dustin Hoffman ja Jason Patrick ja Brad Pitt. Tämmönen thrillerielokuva. Tätäkään on koskaan nähnyt tätä Sleepersia. Pitääkin sitten ostaa, kun on nähnyt. Tämmönen Sleepers. Ja sitten on tämmönen elokuva, mikä maksaa 1 €, tämmönen kuin The Pace 2. Tässä nähdään Anthony Sabato Jr. Tätä leffa on hyvä leffa, tätä leffa on myös nähnyt. Hyvä leffa, toiminta action pätkä. Ihan hyvä leffa, ihan mahtava elokuva. Ihan loistava pätkä tämäkin. Ja sitten Reni Harlinin elokuva Mana ja alku, missä Reni Harlini, tämmönen Mana ja alku, missä Reni Harlini, tämä maksaa 2,5 €, missä on Mana ja alku, Reni Harlinin elokuva, Mana ja alku. Ja sitten viimeinen tästä kassista, yhdestä kassista viimeinen elokuva, eli Kummeli, lihaksen ja luoteja, DVD. Maksoi 1,50 €. Kummeli oli ihan siellä luoteja. Ihan loistava kummelielokuva. En mä käydä kummelia, että on pitää kehostaa kummelikokoelmaa. Eli ihan loistava elokuva, ihan loistava pätkä tämä kummeli. Yhdeksän luoteja, ihan mahtava pätkä. Sitten menemme toiseen kassiin. Otetaan vaikka tuo kassi tuosta seuraavaksi. Ja sitten menemme. Hello, sitten menemme tämmöisiin TV-sarjoihin. Kyllä isäosa, ensimmäinen kausi. Tässä on hinta 10 €, oli kaikki. Koko pino 10 €, missä on 3 kyllä isäosaa. Eka kausi. Sitten toinen kausi. Toinen kyllä isäosaa, kakkososa. Ja sitten viimeisempänä sitten kolmas kausi, kyllä isäosasta. Viimeinen kausi, kolmas kausi, kyllä isäosaa. Ihan loistava TV-sarja.
Ja sitten elokuva, tämmöinen elokuva kuin Tähtisumua. Maksoi 2 euroa. Tämmöinen Tähtisumaleffa. En ole mitään, se on hintoittava pois. Tuota hinnasta mä kerkeen, hinnasta pois, mä kerkeen, hinnasta mä kerkeen. Mutta hinta 2 euroa lukee tuolla päällä. 2 euroa. Tähtisumua. Ja sitten elokuva Teet 2, 2 euroa. Mulla ei tätä ykkönen, mutta muuta puhuttu tämä kakkososa Tedistä. Ihan hyvä tämmöinen alle komedia, missä on myös tämä Mark Wahlberg. 2 euroa tämmöinen hyvä komedia, 2 euroa. Teet 2, ihan loistava komedia. Ja sitten vähän Johnny Deppiä, Tim Burtonin ohjelma elokuva Dark Shadows, 2,5 euroa tämmönen vampyri-elokuva. Tätä mulla ei ollut, tätä Johnny Deppin leffaa. Sitten tätäkin ostaa kokoelma, kun hyvä loistava. Mä käyn Johnny Deppin elokuvia. Vähän Johnny Deppiä kokoelmallisia, Dark Shadows. Ihan hyvä Tim Burtonin, ihan hyvä Tim Burtonin elokuva. Ja sitten sitten vähän sitä Mr. Beania, tämmönen TV-sarja, missä on neljä jaksoa Mr. Beania. Toli euron 20 senttiä. Mr. Bean, tässä Mr. Beanin 4 jaksoa. Miten tää piti tääkin sitä hommaa, kun tykkään tästä Mr. Beanin, niin tykkään ruvan Atkinsonista. Tässä on 4 jaksoa Mr. Beania. Ihan varmaan ihan loistava TV-sarja Mr. Beanista, Mr. Beania. Ja sitten elokuva, mikä tämä tämmöinen kuin One Helsinki, missä on Hugh Jackman pääosissa, tämmöinen elokuva One Helsing. Ihan loistava, tämäkin on loistava elokuva, One Helsing, mahtava elokuva. Kiitos, joka katsoo, että One Helsing, tässä on vain osti One Helsingin, 20 senttiä. Ja sitten elokuva, mikä oli 2,5 euroa, tämmönen leffa kuin Panic Room, maksaa 2,5 euroa. Panic Room, tosi hyvä thrilleri, ja ihan tosi loistava elokuva, ja ihan mahtava elokuva, Panic Room, katsotaan Panic Room, ihan hyvä leffa Panic Room, ostin kun en ole tätä leffaa nähnyt, enää muista, mitä tämä tapahtuu. Piti ostaa vaan joka kattelu vaikka tämäkin, kun en ole nähnyt Panic Room. Ja sitten elokuva, missä on Michael G. White. Tämmöinen leffa kuin Blood and Bone. Maksaa 2 euroa. Tämä on tosi hyvä. Tässä on tosi hyvä actionia. Maksaa 2 euroa. Tätä mä oon hakenut. Mä löysin vihdoin, niin tätä mä oon hakenut. Tätä elokuva itse löysin. Tätä vihdoin viimein. Tämä on tämmöinen harvi, ihan tämmöinen hyvä elokuva. Tässä on hyvin hyvä, tosi hyvä actionia. Tykkää katsotaan Michaelin vaihteleffa ja loistava pätkä. Blood and Bone. Ihan mahtava elokuva. Oli vain 2 euroa tästä. Ja sitten tuonne sota-elokuva, missä on Tom Hanks. Tom Hanks, se on 2 euroa. Tästä kautta sotamies Ryan, ihan mahtava sotaelokuva. Tätäkään mulla ei ollut itsellä tätä DVDtä, niin pitääkin saada tykkää näistä sotaelokuvista. Hei, tää on loistava elokuva. Sotamies Ryan, ihan mahtava sotaelokuva. Tuo on mahtava elokuva, tästä tykkään. Tuo on mahtava leffa. Aina, mikä mä tykkään aina parasta leffa tämä. No mun semmoisen leffa tykkääkö, missä on Tom Hanks. Tuo on aina, missä mä tykkään. Hyvä leffa. Aina mulla aina, missä mä tykkään aina hyvä. Ja sitten on myös Vin Diesel, tässä leffa on myös Vin Diesel. Tässä näemme Vin Dieselikin. Ihan loistava elokuva. Ihan loistava elokuva. Ja sitten menemme tämmöiseen komediaan, missä on Adam Sandler. Tämmöinen kuin Luun murskaajat. Tämä maksaa myös 2 euroa. En ole nähnyt, koska tätä Luun murskaajia. Piti ostaa, että tätä en ole nähnyt. Varmaan hyvä leffa, varmaan hyväkin elokuva, mutta en ole nähnyt tätä Luun murskaajat. Ihan mahtava elokuva, ihan mahtava, varmaan ihan hyvä pätkä. Ja tässä nähdään myös Burt Reynolds tässä elokuvassa. Varmaan ihan hyväkin tämä leffa, Luun murskaajat. Ja sitten ostin tämmöisen lasten elokuvan kuin Heinähalttu ja Viltti tossu. Tämä maksaa euron.
Sellainen lasten elokuva. Heitähän oli silti tossa, oli euro, maksaa euron. Lasten elokuva. Ihan hyviä lasten elokuva myös. Tykkäämme ihan hyviä lasten leffot. Ihan mahtavia pätkiä. Piti jotakin jostain, kun ihan loistava tämä. No joskin kenekin oli nähnyt joskus TV:stä, mutta ei muista. Oli vain euro, oli maksava euron. Ja sitten menemme tämmöiseen elokuvaan kuin Bine Apple Express, tämmöinen Unread Edison. Tämä maksoi 2 euroa myös, tämmöinen hyvä leffa, tämmöinen toimintakomedia. Ihan hyvä pätkä tämäkin, Bine Apple Express, ihan loistava pätkä. Tykkäsin, että oli loistava elokuva. Ihan jees elokuva. Tykkäsin tässäkin leffasta, ihan mahtava pätkä. Ihan jees elokuva, Bine Apple Express. Ihan hyvä pätkä, tässä on ihan hyvä, tässä on ihan hyvä toimintaa, komedia. Ihan loistava elokuva. Ja sitten, tämmöinen elokuva kuin Kärpästen herra DVD, maksoi 6 euroa. Hinta 6 euroa, tullut missä lukee tuloa, tuo lukee hinta 6 euroa. Kärpästen herra, en ole ikään nähnyt elokuvaa, piti jostain ikään nähnyt tätä elokuvaa, Kärpästen herra. Voi olla varmaan hyväkin, en ole ikään nähnyt tätä elokuvaa, Kärpästen herra, piti jostain nähnyt. Vain 6 euron hintaa piti ostaa, vain 6 euron hintaan, Kärpästen herra. Varmaan voi olla varmaan hyväkin elokuva, varmaan hyvä klassikko. Ja sitten viimeinen leffa tältä kassilta, tästä kassista. On muuten vielä muoveissakin vielä. Muoveissa oleva elokuva. Yksi silta liikaa. Tääkin on hinta, oli 2,90 hinta, vai tässä mä selvä, mutta 2,90 tuli kuin 3 euroa. Ihan muoveissa vielä tämä elokuva, ihan muoveissa tämä elokuva vielä, ihan muoveissa. Voi olla varmaan ihan hyväkin elokuva. Tässä on paljon hyviä näyttelijöitä. Yksi silta liikaa. Tämmöinen sota-elokuva. Ihan muoveissa vielä. Tämmöinen leffa. Ihan loistava pätkä varmaan tämäkin. Ja sitten viimeisen kassin pariin. Eli ekaksi leffa on tämmöinen kuin suomalainen elokuva. Kun Pohjan tähteet maksaa 1,50 euroa. SPR:nkin, mutta todella. Nyt tätä SPR:nkin, mutta SPR:n kassi. Ja tässä SPR on ostetut elokuvat. Eli hinta 50 senttiä, Pohjan tähteet, Spenen elokuva. Tykkään näistä Spenen elokuvista. Tätä mulla ei ollutkaan liittää itse tätä DVD:tä, niin Pohjan tähteet, 50 senttiä. Ja sitten elokuva, missä nähdään myös Rowan Atkinsonia, tämmöinen leffa kuin Rottaralli. Eli Rat Race, 1,50 euroa. Se on tämänkin hinta, 1,50 euroa. Rottaralli. Eli ihan mahtava tämmöinen komedia. Ihan loistava komedia. En ole koskaan nähnyt, mutta se on vielä varmaan hauskakin elokuva. Ja sitten tämmöinen lasten, tämmöinen Disney-elokuva. Kun Rottotoule maksoi 2 euroa, tämmöinen Walt Disney-elokuva, Rottotoule, en oikein nähnyt tätä Rottotoule, piti tämänkin sanoa, että tänään Rottotoule ja ihan loistava Walt Disney-elokuva, en ole nähnyt koskaan tämmöistä, piti tämänkin sanoa, nähnyt Rottotoulun kanssa katsottavaksi Rottotoule. Ja sitten elokuvaan tämmöinen kotimainen leffa kuin Pohjanmaa, maksaa 1,50 euroa. En tätä leffa nähnyt, tätä Pohjanmaata. Eli mahtava elokuva, Pohjanmaa. 50 senttiä. Ihan hyvä kotimainen. Ihan loistava kotimainen leffa. En oikein muista kenen nähnyt leffa, mutta en muista mitä tarkoittaa tapahtuu. Oli sekin vain 50 senttiä. 50 senttiä. Ihan mahtava pätkä. Ja sitten menemme tämmöiseen elokuvaan. Tällainen sota-elokuva. Tämmöinen kuin The Green Show. Tämäkin oli 1,50 euroa. Tässä on näyttelijöitä. David Arquette, Steve Buscemi, Harvey Keitel. Hinta 50 senttiä, tämmöinen sota-elokuva. The Green Show, harmaa alue. Tämmöinen sota-elokuva. En ole nähnyt, koska tämmöinen, mitä tekee tätä leffaa. Nähnyt tätä leffaa. Voi olla varmaan hyväkin elokuva.
No ihan varmaan ihan loistava pätkä. Ja sitten tota, menemme tämmöiseen. Sitten olisin tämmöisen elokuvan kuin 20 Special julkaisu. Tämmöinen elokuva kuin Kultainen kompassi. Euro 50 senttiä. Tämmöinen pahvikotelolla. Hieno tämmöinen vuosittu pahvikotelolla. Tämmöinen hieno tämmöinen pahvikotelolla. Euro 50 senttiä. Aina mikä mä otan, niin mä otan pelkkä DVD tästä vaan, tätä pahvimiehet on kyllä pois. Mä en kerännä tänne pahvikakaan katsoisiin ollenkaan. Eli toi on ihan, ihan loistava, ja on ihan hieno kansikuva, tässä on hieno kansikuva kyllä. Että. Ihan hyvä leffa. Ja sitten menemme tämmöiseen elokuvaan, missä nähdään Brendan Fraser, tuttu muumien elokuvista. Eli tämmöinen leffa kuin Muste sydän. Euro 50, maksaa euro 50 senttiä, myös tämäkin euro 50 senttiä, tätä paino on nähnyt, pitää tämäkin ostaa. Ihan loistava elokuva, ihan loistava näyttelijä, Brendan Fraser. Ihan loistava ja pätkä. Ihan jees elokuva, euro 50 senttiä tästäkin, euro 50 senttiä. Ja sitten menemme tämmöiseen elokuvaan, missä nähdään Michael Douglas. Eli tämmönen The Game. Oletko vaan valmis peliin? Maksun 3,5 €. Tätä leffaa ei ikään nähnyt, minkä on tämä leffa, tämä Game. Ihan varmaan voi olla varmaan ihan hyvä elokuva tämä The Game. En ole nähnyt. Itseltä löytyy se, mutta itseltä löytyy elokuva se. Mikä se oli se? Älä sano sanakaan elokuva. Mulla taitaa olla sen hyllyssä varmaan. Ei ihan väärin muista. Niin muuten löytyy leffa Alaston Sanakanin elokuva. Niin taas on tämmönen The Game elokuva. The Game. En ole tätä leffa on nähnyt tätä gamea. Mietin tääkin ostaa sitä vähän vaikka Douglasia lisähyllykkä The Game. Ja sitten menemme tämmöiseen. Sitten menemme tämmöiseen komediaan, missä on Ben Stiller. Eli tämmönen leffa kun Tropic Thunder. Tässä ei ollut mitään hintaa, mitä tämä maksaa, mitä tätä hintaa, mikä tämä oli, mutta tässä on hintaa, mitä maksaa, tässä on hintaa. Tämäkin tässä oli joku euro 50 senttiä. Tämä hinta. Ja tässä on luokka, tässä ei ollut hintaa. Tämmöinen komedia, Tropic Thunder. Ihan loistava komedia. Missä on Ben Stiller. Ja tässä on Jack, tässä on Jack Black. Sitten tässä elokuvassa on myös Jack, tässä nähdään Jack Black. Ja sitten menemme tämmöiseen, taas tämmöiseen Valtisin elokuvaan piirretty, tämmöinen kuin Frozen, huutainen seikkailu. Ihan hyvä tämmöinen animaatio elokuva. Olisin tämmöisenkin näin, vaikka on hyvin lasten elokuva, on hyvin Valtisin elokuva. Ihan loistava tämmöinen elokuva, Valtisinilta, huutainen seikkailu, ihan vahtava pätkä. Olisin tämänkin. Frozen, huutainen seikkailu. Ja sitten ostin tämmöisen elokuvan kuin mitä mä hakenut, Hammekkyyttä kolmonen, itse löytyy tässä ykkönen ja kakkonen Hammekkyyttä, niin pitää ostaa tässä sitten kolmonenkin vielä, ihan Hammekkyyttä kolmonenkin ostaa. Tässäkin ei ollut hintaa, mikä tämä hinta oli, tämäkin varmaan oli vain euro 50 senttiä, mutta tätä mulla ei ollut Hammekkyyttä kolmosta. Mä olin itse löytyy vasta ykkönen ja kakkonen löytyy itseltä tästä, Hammekkyytästä. Ihan loistava elokuva. Loistava komedia. Just Martin Lawrencesta. Ihan loistava Martin Lawrencen elokuva. Ja sitten mä ostin Matti-elokuvan, kun mulla on Matti-leffa rikki, David rikki. Mä en tiedä mitä osin sitä uuden Matti-elokuvan, kun se Matti, mikä mulla on, niin se on rikki mulla. Se ei toimi, se on vähän rikki, mutta se on toisen näkyy, se on rikki, mutta siellä on se levy halki. Niin ostin uuden Matti-leffan. Kun tää on, tää mikä mulla on, se on ihan rikki se levy, ei voi kattoo. Rikki se levy. Niin mä ostin sitten ehjemmän version Matista.
Ja sitten tämmönen suomalainen elokuva kuin Espoon viimeinen neitsyt. Mutta tätä tällä kaikkea nähnyt, että tuo on ihan hyvin mahtava pätkä. Tämä on aika lyhyt, tuo on lyhyt, vitun lyhyt elokuva. Kestää tunti koko 3 minuuttia. Ja ihan hyvä kotimainen elokuva, ihan hyvä kotimainen Suomi, ihan hyvä kotimainen elokuva, Espoon viimeinen neitsyt. Ihan loistava pätkä suomalaisen, ihan hyvä loistava kotimainen. Ihan hyvä suosio, että se on katsomaan, ihan loistava pätkä. Ja sitten tuo tämmönen, missä on geoklooni, missä on geoklooni, tämmönen kuin elokuva kuin The American. Tämmönen elokuva The American. Tämmönen, pitää taas, tämmönen elokuva, mutta missä on pelottaminen elokuva, The American, ihan loistava tämmönen American, ihan loistava elokuva. En ole tätä tämmönen, joskus tämä leffa nähnyt joskus, mutta on varmaan ihan hyväkin leffa. The American, missä on geoklooni. Ihan loistava, varmaan ihan loistava elokuva. Ihan loistava elokuva. Tässä ei ole, tässäkään ei ollut hintaa. Eli tämäkin oli kuin euro 50 senttiä. Hinta kappa hyvin 50 senttiä. Ihan loistava elokuva tämä Amerikan. En ole nähnyt. Pitää tämäkin ostaa sitten omaa hyllykköä. Ja sitten tämmönen seikkailu, sitten tämmönen erikoisjulkaisu, tai sitten tämmönen seikkailuelokuva. Tämmönen kuin Sathura, avaruusseikkailu. Ketä tämmöstä viestää tämmöstä pelistä. Ihan hyvä. Ihan hyvä elokuva. Tämäkin tämäkin on haluaisi. Tämäkin hyvä filmi. Tässäkin on ollut hinta. Eli tämä oli tämäkin ollut euro 50 senttiä. Euro 50 senttiä. Ihan loistava tämmönen seikkuleffa. Eli jos katsotaan tämmöisen leffa kuin Sathura. Ihan mahtava elokuva. Ihan mahtava elokuva. Ja sitten taas tulee tämmönen animaatio, tämmönen kuin Karvakamut. Tämmönen animaatio, Karvakamut. Ihan hyvä tämmönen piirretty. Ihan tosi hyvä tämmönen animaatio, kuin Karvakamut. Tämä peli on hyvä, tämä peli on loistava. Pitää taustaa, kun mulla on pelikoneella, pitää tää leppakin ostaa sitten, mulla on muuta pelikoneella. Kun on tää leffa nähnyt, niin Karvakamut. En ole nähnyt pitää tekijästä, että ihan loistava, varmaan ihan hyvä leffa varmaan tämäkin, Karvakamut. Joo, sitten on vielä 5 elokuvaa vielä, viisi elokuvaa, eli tota noin, otetaan vaikka tuo, eli taas olisi yhden Jim Carrey-leffan kokoelma, mitä mulla ei ollut Jim Carreyltä, eli tämmönen kuin Saitori joulu, missä on Jim Carrey. Tätä leffa mulla ei ollut kyllä Jim Carreyn kokoelmissa, missä on Jim Carrey. Tämmönen animaatio, pitihän tämän kanssa mukana Jim Carrey-leffa, niin tässä on Jim Carrey on tämmönen animaatio, Saitori joulu. Tuo on ihan loistava leffa tämä Saitori joulu. Ja tätä leffa en ole ikään nähnyt, minkälainen on tämä Saitori joulu, vaan se kun tätä pitääkin sitä ostaa. Mutta missä on Jim Carrey. Mä käyn näitä Jim Carrey-leffoja, niin pitää ostaa osintankin sitten hyllykkäitä, niin tämä Saituri joulun. Ja sitten mä löysin tosi hyvän, mitä mä oon hakenut. Rölli TV-sarja, totutta etsimässä. Rölli TV-sarja, totutta etsimässä. Rölli, on mulla. No niin, tässä on hyvä. Tämäkin on loistava elokuva, tämä Rölli-elokuva. Rölli, tämmönen TV-sarja. Tässä on muuten monta jaksoa. Tässä on kerännetään näitä röllöjä. Löytyy muuten tuo rölli-elokuvat. Mulla ei yhtäkään rölli-tv-sarjaa. Nyt ainakin yksi rölli-tv-sarja ainakin. Totuutta etsimässä. Tällainen tv-sarja. Rölli, totuutta etsimässä. Ja sitten 3 viimeistä elokuvaa. Eli tämmöinen suomalainen. Tässä yksi elokuva. Ulu Turhapuron muistopalailee pätkittäin. Sen mä löysin, kun mä kerään näitä Turhapura-elokuvia myös. Tämäkin on loistava Turhapura, Ulu Turhapuron muistopalailee pätkittäin. Loistava kuin suomalainen elokuva, jos joka ei vasta kohta Uunoa. Tämänkin mä ostin, tämänkin oli pakko hammata. Ihan hyvä, ihan loistava pätkä. Ja sitten 2 viimeistä elokuvaa, eli
Eli tämmönen leffa kuin Godzilla elokuva. Ihan hyvältä elokuva Godzilla. Piti jotenkin jos samat tykkää hyvältä Godzilla elokuva, hyvältä elokuva Godzilla. Godzilla, ihan hyvä leffa, ihan hyvä leffa, Godzilla, ihan loistava pätkä, Godzilla, kuten katsoa, kun pelkänen, mennään Godzilla, ihan loistava elokuva, Godzilla, ihan loistava pätkä, Godzilla, ihan loistava pätkä, ihan jees elokuva, Godzilla, tämmönen toimintaleffa, ihan loistava pätkä, pätkä, minun kautta tyytyy katsoa Godzilla. Ja sitten viimeisempänä elokuvana, missä on myös Brenda Fraser, mikä muuta puuttuisikin, hän ihan mikä muuta puuttuisikin hyllystä, eli Muumio, Loikelma kesäri hauta. Tätä mulla ei ollutkaan vielä, tätä leffa itsellä vielä, tätä elokuvaa Muumiosta. Eli Muumio leffa, Loikelma kesäri hauta. Tämä oli viimeinen elokuva. Tästä oli viimeinen elokuva. Viimeisen elokuva. Okei. Tässä oli tämä leffa aihe. Tällä kertaa. Mutta pieni hetki, mä pistän tuonne pienemmäksi ruudun, niin sitten taitaa jokin pelaamaan. Ottakaa pieni hetki. Sitten taitaa pelaamaan. Mä pistän tähän pienemmäksi tuon ruudun. Tuossa vähän tuossa mokkalataan kuvaruutua. Noin. Nyt on siellä toi siinä. Mitä te tekee tuolla? Voi mitä mitä paskaa. Nimenomaan tämmöinen toimii muuta. Voin olla. Vittu saa tästä paskaa. Tuonne. Tuonne. Jaha. Tämmönen ihan päin vittuu. Come on.
Ei sitten vittu, mä nyt menisin kannan, mä en tiedä mitä tää toimii. Hei, tää ei taas tuu mitään, ei vittu mä saatan taas, ei vittu mä menin taas, kun se katsotaan tän taas täysin. Ei tää nyt, ei sitten pelata perkele. Mä en tiedä kuntuu tätä. Nyt on ihan, tää on ihan kova, niin nyt koko meni ihan kokonaan sekaisin, koko kuva vittu. Saatana, mä otanko, vittu mä otan koko paskan pois. Eipä tarvitse tuota paskaa tuolta, kun on olkaa mitä paskaa taustalla. Ei vittu, ei tästä mitään. Ei vittu, ei tästä yhtä mitään. Antaa olla, mitä mä en jaksa merkki täällä. Antaa olla vittu. Antaa olla, ei sitten pelata perkele. Antaa olla sitten pelaamatta. Ei tästä yhtä mitään. Niin kuin tuli ihan musta ruutu. Sanoin, että antaa olla penaltti, antaa penaltti, sitten pelata perkele. En mä halua pelata. Antaa olla vittu sitten. Antaa olla vittu, paska mikä paska. Sitten pelata perkele, sitten vittu pelata. Tuo rikki. Mulla on rikki tää. Joo. Joo, tää meni pilalle, kun tää meni pilalle, kun koko live meni pilalle. Kun mä tässä säätellä. Joo. Olkoon vittu. Mä en näytä yhtä mitään. Mä en koske mihin yhtä minkään. Täytyy... Mä en osaa sotaa sen, että mä menin ihan sekaisin, että täytyy ihan kun meni koko ajan sekaisin, että koko paska. Antaa olla. Vittu, mä en pelaa yhtä mitään. Sitten ollaan pelaamatta. Vittu mitä paskaa. Tiedätkö mulle yhden, mitä tapahtuu tuossa, mitä se kuva hävisi? Jumalauta, mitä paskaa. Nyt tätä kuvaa, mitä se kuva tässä näkyy. Ei vittu, nyt on se ihan sekaisin. Ei vittu! Joo. Hyrmykkä. Hei joo, se oli terve, kiitos vitusti vaan, en mä saa takaisin enää. En mä saa laittaa takaisin enää. Oi vittu kevät. Ei näytä heitästu mitään. Joo, mä täytyy lopetan live. Sori, mä lopetan live. Morjes, heippa.